aiheeseen, missä tarvitsemme teidän apua, hyvä yleisö. Nimittäin kertosäkeessä kädet nousevat tällä tavoin kohti kattoa ja lävähtävät yhteen kolmesti. Seuratkaa solistin esimerkkiä, miten tulee toimia. No niin, kappale on nimeltään Sattuen Murmanskin ja näin se käy. Kärpästen herra kaiteella istui. Mä halusin sen kanssa kommunikoida. Mitä kuuluu ja mihin oot matkalla? Ei mikä on sun nimesi. Mut ei se ymmärtänyt kieltä. Aurinko porotti suoraan sisään meidän olohuoneen ikkunasta. Talven pölyt oli tallella ja sulla oli ollut vaikeeta, etkä tahtonut ymmärtää kieltä. Sattuen Murmanskiin on yhä kallellaan. Mun kirja hyllyssä oiva toika allin vieressä. Koiraansa aina saman puiston reunassa. Mä koitin olla samaan aikaan sen saman puiston reunassa. Mut ei se ymmärtänyt kieltä. Sattuen Murmanskiin on yhä kallellaan. Mun kirja hyllyssä oiva toika allin vieressä. Sattuen Murmanskiin on yhä kallellaan. Mun kirja hyllyssä oiva toika allin vieressä. Okei, mennään pari rundia rytmisin voimin, joten pyydän teitä arvoisa väki, hyvät naiset ja herrat, kutsuvieraat ynnä muut sukulaiset, tuttavat, kaverit ja niin edelleen nostamaan kädet ylös! Tuhansia käsiä nousee silmän kantamattomiin ja hyvältä näyttää. Oletteko valmiina? Oletteko valmiina? Alright, sit mennään. Sattuen Murmanskiin on yhä kallellaan. Mun kirja hyllyssä oiva toika allin vieressä. Sattuen Murmanskiin on yhä kallellaan. Mun kirja hyllyssä oiva toika